Toipuessa ja eheytyessä narsistisesta suhteesta tullaan yleensä huomaan ainakin näitä seuraavia asioita. Monesti huomataan se, että kaikki ei vaan pysty antamaan mulle sitä, mitä mie tarvitsen. Sitten tullaan huomaan myös se, että mie en pysty antamaan kaikille sitä, mitä he tarvitsee. Tämä on ihan ok. Tämä on ihan normaalia ja tämä tulee pyrkiä hyväksyyn. Jossain menee se miellyttämisen raja, totta kai. Ja sitten kun huomaat, että hei, ei toimi, niin silloin tämä ei ole se suunta, missä mun täytyy olla. Toipuessa ja heheytyessä narsistisesta suhteesta tullaan monesti huomaamaan myös se, että kaikki ei välttämättä tuu hyväksyyn tai tykkään siitä, kuka mie on ja minkälainen mie on. Ja taas päinvastoin. Ei munkaan tarvi, en miekään voi hyväksyä ja tykätä kaikista semmoisina kuin ne on. Sekin on ihan ok, se on luonnollista ja se on normaalia. Ja sitten kun toivutaan ja oikeasti eheydytään noista vaikeista suhteista, tullaan lopuksi myös ymmärtämään ja hyväksyyn se, että rakkauden etsiminen sieltä, missä sitä ei ole, ei tule tekemään mitään muuta kuin satuttaan ja silloin sitä suuntaa on vaihdettava.